Valmis! Mä vedän tuonne vessaan käytävän, onko se? No, joo. Peli käy! Oluma. Joo, mä tiedän, mä tiedän. Siksi mä just katonkin, että mistä... Täällä on, hei, jätkä, tulkaa! Joo, tää nyt voi halua. Muistakaa, että uloskin saa respota heidät. Muistakaa, että myös siellä nurkan takaa tarvitaan. Muistakaa, että saa respata uloskin. Sen nurkatakse. Hei, tulkaa vaan ajat, punaiset. Muistakaa, että sinne nurkankin taakse tuonne uloskin saa respota. On sumat! Hyvä oli! Sinne saa myös respota sinne ulos. Tippunut, tippunut! Tippunut, tippunut!
Joo! Sieltä pääsee menee! Yksi pois. Ja toinen vielä. Vielä korvaa. Ah, sori! Sori! Muista, että se respawn tosiaankin tuossa aili. Joo, älä kato suoraan sitä ovea. Otetaan yksi huone taaksepäin, että noin pääsee pois sieltä. Me vaan. No, kato sä tätä, niin mä menen katsoa tonne tuntelemaan. Väliovi ei oo auki tosta. Mä avasin sen taimaisen tuolta. Joo, toi on auki. Joo. Täytyy avata niin. Toi pitäis avata vielä, joo. Omaa tampu. Joo. Meillä yksi kaveri nyt siveessä käy täällä. Tosta on kyllä hankala päästä. Niin on. Jos mä ennättäisin varmaan toikin ovi avata, niin sit on... Sit pääsee joo. Niin, sit pääsee vähän liikkuu. Niinpä. Ei ne oikeesti pääse sieltä ulos. No avas, joo avas sä, niin on sulla avaimet taskus. Joo. Tässä on yksi tässä suojan takaa. Ah, sori.